punainen pyöreä. No se lähti oikeastaan siitä, että mun mieheni on kotihoidon niin kuin asiakas. Ja hänelle tekee ehdottoman hyvää, että hän sai liikuntaa. Niin minä pääsin siinä sivussa sitten mukaan, ja joka oli mun mielestäni tosi hyvä juttu. Sanoisin, että itselläni on kävely on tullut niin voimallisemmaksi, ehdottomasti tullut paremmaksi. Ritvahan on aivan ihana esimerkki kotona asuvasta ikäihmisestä, joka on aloittanut kuntoilun. Se on tuonut hänen arkeensa jaksamista ja iloa, antanut uusia ystäviä, rytmittää viikkoa mukavasti ja lisäksi antaa todella hyvän syyn lähteä kotoa ulos. Kyllähän se on kauhean kiva päästä, mutta siis muitakin ihmisiä näkee, kun kaksistaan ollaan kotona koko ajan ja katsotaan toisiamme, niin kyllähän tämä on ehdottomasti antanut paljon ja kiva porukka. Voimaa vanhuuteen kunnissa räätälöidään usean eri tahon yhteistyönä liikuntaryhmiä juuri sellaisille ikäihmisille, joilla on alkavia toimintakyvyn tremppoja, koska yksinkertaisesti hyväkuntoisten ikäihmisten liikuntaryhmät ovat heille liian vaativia. Ja liikkumiskyvyn säilyminen, mielen hyvinvointi on näille ikäihmisille elinehto, koska he haluavat jatkaa kotona asumista ja elää mahdollisimman monipuolista elämää. Nyt liikuntaryhmien järjestämisellä on tosi kiire, koska jo 250 000 on alkavia toimintakyvyn kremppoja. Ja tämä lukumäärä tuplaantuu nopeasti. Liikuntaa voidaan lisätä myös kustannustehokkaasti iäkkäältä iäkkäälle periaatteella. Ja onneksi tuhannet hyväkuntoiset ikäihmiset ovat lähteneet kouluttautumaan vertaisohjaajiksi, ulkoiluystäviksi, kuntosalikavereiksi. Tämä on aivan loistava juttu. Tämä hankkeen mukana ja ikäinstituutin ohjeilla ja semmoisella parrauksella me saatiin sitten semmoista ihan oikeasti konkretiaa. Me saatiin rakenne sille yhteistyölle. Eli siellä on erilaista toimintaa, taloyhtiötoimintaa, ulkoiluystäväkoulutusta ja kaiken näköistä ja ympäri kaupunkia. Myös meidän pitäjät on lähtenyt hyvin mukaan, eli ei pelkästään keskustassa. Liikuntamahdollisuuksia on lisätty, on tullut erilaisia ryhmiä enemmän, niitä on eri puolilla. Siellä on pitäjissä myöskin vertaisveturitoimintaa, eli kaikkia toimintaa tällä mallilla ei tarvitse kaupungin järjestää, vaan myöskin vapaaehtoiset voivat sitä tehdä, joka tarkoittaa sitä, että enemmän palveluja on saatavilla. Hyvä, 7, 3. Noin, hyvä. Voimaa vanhuuteen ohjelma on kehittänyt kymmenien kuntien ja ikäinstituutin mentoroinnin tuella poikkisektorisen toimintamallin. Kaikki alkaa siitä, että joku taho, esimerkiksi liikuntatoimi, kutsuu eri toimijat yhteen. Saman pöydän ääreen on liikuntatoimen lisäksi saatava ainakin sosiaali- ja terveystoimi, kulttuuri- ja sivistystoimi, tekninen toimi, kansanterveyseläkeläisjärjestöt, liikuntaseurat, seurakunta ja vanhusneuvosto. Paikkakunnasta riippuu, tarvitaanko joitakin muitakin toimijoita tähän työhön mukaan. Yhteiskehittäminen jatkuu kuulemalla herkällä korvalla niitä ikäihmisiä, joille liikuntaa järjestetään. Heidät voidaan kutsua esimerkiksi liikuntaraatiin. Kaikkien osaamista ja resursseja tarvitaan, sillä ratkaistavana on todella monta käytännön kysymystä. Poikkisektorisen ryhmän työjako täsmentyy pikkuhiljaa yhdessä tekemisen myötä. Kokemusten mukaan yhdessä tekeminen innostaa ja ikäihmisten nopea voimaantuminen lisää halua työskennellä heidän hyväkseen. Me Itä-Suomen yliopistossa ollaan tutkittu voimaa vanhuuteen kuntia ja poikkisektorista yhteistyötä. Ja nimenomaan näissä yhteistyöryhmissähän vahvistetaan 75+ kohderyhmän liikuttamista. Näissä meidän yhteistyöryhmän haastatteluissa erityisesti menestystekijöiksi nousi muun muassa päättäjien johdon tuki ja arvostus. Eli se tuki ja arvostus, jota he osoittaa työntekijöille. Ja tuki esimerkiksi tarkoitti vaikka työajan antamista tai resurssien antamista, jotka ovat hirveän tärkeitä. Ja päättäjät ja johto ovatkin eräänlaisia tuuppaajia tai yhteistyön pontimia parhaimmillaan.
Jokaisen työntekijän osallistujan oma asenne ja motivaatio on ensiarvoisen tärkeää. Ja toki myös se, että arvostaa toisia ja toisten työtä. Ja yhteistyö vaatii eräänlaista talkoohenkeä ja rohkeuttakin. Toiminta ohjaa erityisesti yhteinen tavoite, eli yhteistyössä on yhteinen suunta, mitä kohti mennään. Ja toisaalta kompastuskivinä on jatkuva kiire, ajan puute, koska nämä samat aktiiviset henkilöt on usein monessa mukana. Yhteistyö vaatii rakennetta ja koordinaatiota. On tärkeää, että on ikään kuin joku päävastuussa siitä toiminnasta. Yhteistyö ei voi rakentua vain ikään kuin yksilöiden oman aktiivisuuden ja innokkuuden varaan. Jos henkilö vaihtuu, niin mitä tapahtuu yhteistyölle? Pahimmillaan yhteistyö voi ikään kuin kokonaan kuihtua pois. Ja sen takia tällaiseen poikkisektoriseen yhteistyöhön ja eräänlaiseen aktiivisen kumppanuuteen kannattaakin ehdottomasti tulevaisuuden sote-ratkaisuissakin panostaa. Suosittelen ehdottomasti, että kaikki kunnat lähtevät siihen mukaan. Että vaikka sitä toimintaa jo olisikin, se rakenne tuo siihen ja se sparraus, koulutus, erilaiset tapahtumat, mitä ikäinstituutti tuo siihen mukaan. Eli en usko, että Hämeenlinnassakaan oltaisiin näin pitkällä ilman sitä hanketta. Mä sanon mieheni puolesta, niin hän on kerta kaikkiaan, hän ei kunnolla kävellyt. Nyt hän kävelee kepin kanssa ja joskus jopa unohtaa sen kepin.